Saatko sä syödä sen siitä? Katsotaan, miten se sujuu. Okko vapaa. Saatta. Okko vapaa. Ota. Tietysti jos tätä vetää, niin se saattaa ne etutasvua. Tässä. Okko vapaa. En saa pelätä. Niin, sehän siinä on. En mä pelätä saa syyä. Saatta. Ota. Saatta. Nyt ei ole mitään pitää tuottaa. Nyt. No niin, vapaa. Saa ottaa. Vapaa. Tossa. Ota. Otti muutaman kuvaa. Vanha. En mä saa pöydältä ottaa. Se on kielletty. Laitetaan lattialle. Niin. Epäloogista kohtelua. Maksalaatikko on parempaa kuin nakit.